vasemmalta toimistopoika Ahtola antaa Talinderille. Talinder, spina. Takaisin Talinder. Ei lähde vielä. Pikkarainen laukoo hyvin, mutta Larmi kestää. Virta. Vähän tulee mailaa kasvoillekin kamppailutilanteessa. Virta poistuu laatikosta, kun Palve jakaa kiekkoa. Sitten kovassa vauhdissa Lahti. Almari viivalla laukoo. Maskia on! Kiekko pomppaa! Ja Kero jakaa 1-0. Niklas Almari lähettää kiekon viivasta. Siellä on trafiikki ja Setäsen edessä. Jostain se muuttaa suuntaa. Ja Kerho johtaa 1-0. Almari laukoo. Ja kyllä se on nimenomaan Palve, joka tippaa mailansa siihen väliin. Kerho lähtee kohti keskialuetta. Hyvin katkaisee Lindstén. Saa sitten vielä vähän talon mukaan. Vähän talon rystyltä. Ja Emil Larmi! Mitä teet? Laiton venytys nuorelta maalivahdilta. Palve hakee kiekon. Erikoistilanne. 6-3 vastaan. Lehtivuori viivalta. TPS saa yhden pelaajan lisää laatikkoon. Sitten paikka ja kiekko maaliin. Juha Koivisto 2-0. Tämä syntyy siirretyn rangaistuksen aikana. 5:42 pelattu ottelu toista erää. Juha Koivisto 2-0. 12 minuuttia täyttymässä ottelun toista erää. Vähätalo. Siitä katko ja loistava laukaus. Kolina kuuluu ylähyllylle, kun Joni Tuulola painaa ylähirteen. TPS kestää tämän alivoiman ja se on tärkeä asia vierasjoukkueen kannalta. Kapanen yrittää pienestä kulmasta. Keränen pelaa viivaan. Oskari Manninen siirto. Tuulolan laukaus. Ja kiekko on! On maalissa! Joni Tuulola laukoo. Ja jälleen siellä on hirvittävä trafiikki. Oskari Setäsen nenän edessä. Hetken näyttää, että se jää sinne maalivahdin varusteisiin, mutta ei. Joni Tuulola sivaltaa 3-0. Pikkarainen hyvin virralle. Virta tulee hyökkäysalueelle. Spina liukuu mukaan. Siihen jättö. Spina laukoo! Ja nyt se räsähtää! Siinä rikkoutuu sitten Emil Larmin unelma tämän kauden ja uran toisesta nollapelistä ja sen rikkoo Dave Spina. 2 maalia eroa. Oskari Manninen. Kiekko jää matkalle. TPS lähtee hakee sitä viimeistä iskua viimeiselle minuutille ilman maalivahtia, mutta nyt on paikka. Henrik Forsberg ratkaisee tämän lauantai-ehtoon, kun minuuttia 10 sekuntia on kellossa aikaa. Siihen loppuu se